Meillähän on silleen niin, että puolet liikevaihdosta tulee yksityisiltä ja puolet tulee yrityksiltä. Niin tietysti nämä suomalaiset yritykset on ne, mitkä tässä kannattelee, kun ollaan tässä näin niin kuin lähellä PK-seutua. Niin nehän tietysti viettää niitä kokouksia niin onneksi sitten niin kuin kesän ulkopuolella, eli se auttaa sitten meitä niin kuin huhti-toukokuussa ja sitten taas niin kuin pitkälle oikeastaan tähän niin kuin lokakuun loppuun asti niin näyttää tosi hyvältä tai on näyttänyt monena vuotena. Sitten marraskuu on varmaan se kaikkein vaikein ja se on kaikkein vaikein tuotteista ja sitten kun sitä miettii henkilökohtaisestikin, niin just ajattelee, että halusinko mä itse edes tulla tänne marraskuussa. Et mä oon niinku tosi monta vuotta miettinyt sitä marraskuun tuotteistamista ja mä ajattelin, että jos sen saisi joskus tuotteistettua niin, että se niinku lähtisi ja siitä tulisikin sellainen, ei se varmaan ikinä paras kuukausi tuu, mutta et se ei olisi aina niinku se huonoin, niin siitä oikeastaan sitten on niinku, no sitä mä oon miettinyt monta vuotta, että mitä sillä asialla voisi tehdä. Meillä on tulossa tällainen, mä keksin sellainen kuin valoa metsässä, niin että se olisi periaatteessa se, että miten sen pimeä ja valo niin voisi yhdistää ja sen hämärän, koska siinä on niin tiettyä makeutta ja maagisuutta tässä marraskuussa. Meillä on tässä ympärillä tämä upea Nuuksio Lakeland-verkosto, eli tässä on 28 matkailuyritystä, on aktiviteettiyrittäjää ja majoitusyrittäjää, ja mä heitin sen sille verkostolle nyt tässä ihan oikeasti nyt edetään lokakuuta, niin vähän reilu viikko sitten, että hei, että lähtekää tekijät, tuotteistaan nyt tämä marraskuu, että kun tästä on ollut puhetta, niin nyt tehdään. Ja nyt me oikeasti sitten tehdään se täällä näin, että täällä on nyt tulossa 10 tällaista marraskuun hämärän ajan tuotetta, erilaisia aktiviteetteja, esimerkiksi melontaa tuolla Haukkalammella pimeässä, niin että ne kajakit on valaistu ja pyöräilyä pimeässä metsässä ja meillä on sitten täällä omia erilaisia aktiviteetteja, mitä niin kuin mietitään, mitkä on just makeita tähän aikaan. Kyllä mä uskon, että täällä on vähän sellaisia suomenmaisia melankolisia teemoja, mitkä niin kuin taas toisaalta sitten, kun meilläkin täällä Nuuksiossa on tää valoa metsässä, niin se on jotenkin sellainen, mun mielestä se on sellainen niin kuin makea, sellainen niin kuin pimeän ja valon. Jos ajatellaan niin kuin tässä niin kuin takkatuli ja sitten tuolla ulkona on kylmä tai sitten on sauna ja sitten vaikka sä menet uimaan järveen, niin siinä on se kylmä ja kuuma. Niin kuin sellainen vastakohtien niin jotenkin sellainen liitto siinä, mikä on se hieno juttu. Tämä on semmoinen vähän erityinen. Että kyllähän tietysti tämä marraskuu joka paikassa, niin, tai monessa paikassa Euroopassa saattaa olla vähän semmoinen niin kuin ankea, mutta en mä nyt tiedä, onko se täällä mettässä niin paha.